Mun nimi on Jael Assolin. Okei, lempinimiä mulla on aika pitkä lista. J-Dog, Jallukka, Jaltsu, Jallukka-täti ja Kalle Seellä. Joo, syyttäkää äitiäni. Mä rakastan yli kaiken ruokaa. Siis ruoan tekemistä, ruoasta puhumista, ruoan kokemista, kaikkea mikä liittyy ruokaan. Ja sit mä rakastan musiikkia yli kaiken, mä rakastan esiintymistä, ilmaisua, mä rakastan mun sisäistä lasta, mä rakastan matkustelua. Joo, mä olen intohimoinen tyyppi, mä rakastan paljon ja lujaa. Mulla on paljon kaikenlaista työkokemusta niin ravintola-alalta, kameran edestä, teatterin lavoilta, kambodsalaisista guesthouseista. Ja sitten mä tein festareilla aika monta vuotta. Mä olin siellä tuotannossa ja tein ihan kaikkea mitä ikinä piti tehdä. Muun muassa siis päädyin siellä juontamaan ekaa kertaa elämässäni, kun meidän juontaja oli vähän liian humalassa, niin minut sitten sysättiin sinne lavalle ja hyvinhän se meni. Mä oon opiskellut lukion jälkeen 3 vuotta näyttelijän taidetta kansanopistoissa ja nyt tällä hetkellä mä opiskelen tätä media-alaa täällä Laajasalon opistossa. Mun viimeisin oivallus on ehkä se, että autenttisuus on se juttu. Että aina niin kovasti vertailee itteensä kaikkiin muihin, varsinkin jossain luovalla alalla tai tämmöisellä media-alalla, missä on ihan hirveän kova kilpailu. Mut sitten mä tajusin, että se mikä tekee musta mut on just se mun tie sinne menestykseen. Ja kun mä oon vaan oma itteni enkä koita olla kukaan muu, niin sillä mä pääsen pitkälle. Mä kaipaan aika montaakin asiaa, kuten ulkomaille, lisää unta, rahaa millä syödä hyvissä ravintoloissa. Mutta siis ennen kaikkea niin mä kaipaan töitä. Joo, sitä mä kaipaan todella paljon. Mutta toivottavasti en kaipaa sitä enää kauan.